Tiistai-iltapäivä. Tässä ollaan Amarokilla tuurin vaiholle menossa. Vaihdetaan tuolla Kolarissa tuuria. Mennään ajamaan siitä lähimaastossa, jossa ei sitä nyt ole lähellä, mutta 50 kilometriä mitä äästä matkaa, niin tuonne Kolarin asemalle puita. Kuormaan vaakamittauksella saapi ajia, niin sinne saapi todennäköisesti yölläkin ajia. Pitää kelekkoa niitä sinne. Siinä se nuoruus hupee. Tämä kahtoo vielä, oliko mulla leivänlappu muuten matkassa. Oohan se tää. Suomen puolta posottelen menemään, kun alkoi tulla tuo Ruotsin puolta, niin Sohjolle. Alkoi läpi porskahtelemaan se polainen, niin oli niin työlös ajaa hallille hakemaan tuurinvaihtoaatomin, että en aja Ruotsin puolta tuonne pelloon ja sitten tuu Suomen puolelle. Täällä on kuitenkin kuiva tie. Kiitos turistiin. Muutenhan tämä olisi varmaan auraamaton tie, mutta porukka kulkee tuonne tunturiin. Nähän pitää kesää talvea, tai ainakin talvellakin kesäkunnossa tämän tien. Niin tässä on nyt Ylitornio ja Pellon välillä. On. En ole ihan mahtaa puolessa välin käyviä. Audi oli jäänyt tien laitaan, tuo pitää plurrata kyllä pois, tuohan oli joku. Kyllä varmaan joku harjoitus oli vaan menossa, eikä se muuten tien lajissa ole. Läpi voi. Siinä mielessä se on Ruotsin puolella hyvä, kun siellä ei vaiheta talvinoppeuksia. Tämä on tämä 80, niin tämä on kyllä tämä on niin turhin nopeus, mikä voi olla. Niin se helpottaa sitä kuitenkin pystyisi sillä puhumalla ajamaan 100 koko matkaa. Ja nyt kun ajat 80 alueella 100, niin se on automaattisesti sakko. 90 ja 110 niin isommat nopeudet, ne olis kaikkein parhaat. Joo. Maanantai-iltana ei tullut paljon kuvailtua, kun ei ollut tuo... Mulle jää tuo mikrofoni ja tuo vastaanottimen johto tuohon tietokoneeseen kiinni, kun minä tein sitä kuvakollaasin videoa, niin se oli mulla tietokoneeseen yhdistettynä se. Tuo mikin vastaanotin. Minä sitten eilettä lähdin töihin, niin käsin vaan sen vastaanottimen irti ja johto jäi sinne. Nyt minä muistin ottaa. Saisi vinssailupätkääkin vähän tehdä. Se on niin hirveä, se on ainakin jossain avaruusaluksessa se humina, mikä kuuluu ilman mikrofonia. Sitten kun lopetat puhumisen, niin se korostuu se kaikki muu ääni ja sitten kun puhut, niin se vain menee se tausta ääni ja puhe menee sitä semmoista, että siitä ei saa mitään selvää. Niin oli viime viikolla, mikä video se oli, niin ihan hirvittynä mennä, että minä poistan sen, kun se oli niin kauhean kuulosta. Sinne joo, ja sitten heti alkuun mulla pitää tässä niin kanavasuositusta. Kanavan suositusta tuonne Rapakon taakse. Appalasian Finn. Laitan videon kuvauskenttään niin täkäyksen, niin käykääpä ottamassa kanavan hallinta ja kollegan rahtivideota Amerikan mailta.
käykääpä kahtomassa. Siellä on mukavat raatit, semmoinen asiallista raattia on. Vähän erilaista rekkakulttuuria kuin mitä normaalisti meikäläisille. Tai mitä me nähdään. No joo! Tuossapa on ilta mennyt kuunnellessa tuota peltoreilla tuota koe-eläinpuistoa YouTubesta. Oikein muistanutkaan kuvata. Naurattanut ja muistellut 90-luvun loppua ja 2000-luvun alakkuun. Nää on melkoisia sanaseppoja, herran ja aika. Ei se ole ihmekään, että jos Yle ei halunnut esittää niitä enää uusinta. Eihän sen parempaa huumoria olekaan. Meni rattohasti silloin aikana. Pari tuntia, miten se oli? Lauantaina kun se tuli aina. Ja kyllä pari tuntia, oli kyllä 18-20. Joo. Joo, toinen kuorma jätän asemalle. No. Mennään takin liitinkin tarttua kiinni. Tää vielä mulla jää siihen talon kuppeeseen vielä. Pohjapuun verran, ei tohtinut laittaa tuota. Joku kolme kourallista varmaan pohjapuinne on. Pitää kiertää toisin pääsiin jo tuota se tie nytten, kun siinä on tuot PK3 silta on siinä välillä. Ja molemmin puolin siltaa niitä puita. Niin. Aion nyt toisinpäin ja ottaa siitä loput kyytti. Toispuoli siltaa. No, minne se tarttuikin? Siitä täytellä. Kai niitä tännekään pysty ajamaan tuota. Se me tehdään tuolla tuo nyt tonnin lähetykset tehdään, niin josta kun meillä on vielä omaa purku, niin ei pysty laittamaan ilman nosturia kuormia. Se on pysyttävä siinä 7.4. Tulee sanktioita muuten. Sanktioita. No joo, minä pajelen ton purkupaikan. Joo, laitetaan vaan siihen kohtaan. Näyttää olevan matalinta tuossa. Sen verran on asemahommat mielessä, että koko tuota pittuelle niin tasaisesti laittaa ne tapuja. Hän tuli
tonnin vahingotus. Äsken kun menin kuormaa tekemään. No. Kahtakaa siellä on. Taittopuomissani. Palot pimii. No. Ui minä nostin jo ylös noita jalakoja. Meni napit sekaisin. Tää ottaa melkein tuota uusinta vaakkaastu ja huviksi. Joo, niin tuntuu, että ei enää niinku kuormaa tehdä, kun oli nuo puomivalot pimiänä. Tää saa tänne ovi aakilasta takia. Näjet ton musta ikkunan läpi tonne, mistä kun ei valoja oo. Joo, huviksen testata tuota, kuinka paljon se muuttuu, tai niinku eri, tuleeko se kuin eri lukema, kun tästä ihan saavi niinku niin sanotusti hyvältä hollilta nostella kyytti. Siellä ei tullut se lanssi, niin se oli niin pirun kaakana ne puut siellä. Niin. Ei siinä tuota montaa sataista ollut heittoa äskettäin, kun minä vaakasin tuolla metässä sen, mutta tuota, katsotaanko näin nyt. Joo, no se vissiin meni tuolta. Tuolta. Ne menee tuolla puomin sivulla nuo kääntäjän letkut, niin se siellä on lippu sitten ja tuota kiinni tuo valonjohto, niin se minä yhden kerran olen sen liittänyt jo aikaisemminkin. Silloin taas heti eka kevään ja liittää, kun otin hallintaan tämän nosturin. Suoraan näitä puita, niin ei tuota mukava asemamiehelle laittaa vaunuun. No, sehän tuli kulumittain tokaa. On mukava keli ollut aijaa tänne. 3 astetta 7 asteen vaihdellut pakkani. Eikä mitään oo sataa. Mitä on sataa? Miten se tulee? Kahtoo vähän aikaa väärää suunta. Mutta näkyykö se tuota kamerassa mitään? No niin.
yrittää kutakuinnissa mutta pinon näköistä tehdä. Ei tuu turhia Esson puheita, että ne kävi tuota honttasi täällä sotkemassa no. Aseman pino. Pitäisikö ottaa pidennetty viikkolevo nytten tuota lähteä ylläkselle? Tästähän ei jos pitkästi ylläkselle. Lähtäis kimpaamaan. Vais pariksi viikoksi. Ei mahtaa tulla semmonen tuota. Korkean paikan leirillä tulee pirunin pääkiviijäksi, että ei kehtaa nyt lähteä. Tää kahtoo sitten keväämmälläköhän on tuota kelirikkoja ottaa sitten. Sitten tuota pujotteluloma. Oho, olipa ossattu loppaa. Tissiliivikameran telineen niin muisti ottaa matkaan nyt. Ihan varoitan vasten minä, että kun tässä purkuhommaa on, niin vähän paremmin näkyy tuosta. Noilla vanhemmalla kameralla tuota kuvasi jo edellisen kuorman purkua, mutta tuota siihen ei ääniä tullut tuota, minä en tiedä mikä siihen oli. Niin. Siinä näkyy tuota eri lailla tuo ultrawidella, eli tällä laajalla, ultralaajalla kuvakulmalla. Niin. Ne näkyy nuo vivutkin ihan kunnolla, näkyykö ne nyt? Ei ne vissiin näe nyt. Vaikka mulla on sama asetus päällä. Pikkusen eri. No tässä oli muistaakseni vähän erilainen se kuva laajuus tässä nelosessa kuin mitä tuossa kolmosessa. Tässä vähän paremmin kuvan laatu tässä nelosessa muuten. Tarttuuko se sinne leukkoon? Tarttuuko se? Siitä on pitkä aika, kun asemapinna on viimeksi purkattu. Herranen aika. Millahan tuo on viimeksi muuten? On ees. Taitaa olla joskus 2010-2011. Millahan se on? Kärsämäellä on. Ei Kärsämäki, kun tuolla Kontiomäen asemalle on saanut purkka. Taisi olla vielä semmonen homma, että oli silloin se appiukon puita kävitty sen vieläkö talon pihasta hakemassa kuorma. Sillähän se melko hyvä tuota ruuat sai tuota kuormahakureissuun. Niin se taitaa, joo kyllä se taitaa olla. En minä ole Ruotsissakaan niin mihinkä asemalle ajan. Niin no jaa tietenkin joo, junapuskurinen Hallstaviikissa, mutta mutta tämmöselle niinku puuterminaaliin en oo ajaa. Mikähän on niinku ihan oikea.
Siihen saa seuraavan kuorman tulla tuohon väliin, vai en ainakaan minä tuu seuraavaan kuorman. Niin ne huomenna saattaa olla. Tuua se huomenna on varmaan yhden kuorman vaan kerkeen tuua tänne, kun se pitää. Jos tuun tänne, niin se on, pitää ensin ylös tulla kuorman kanssa. Ja sitten tuota... Kato! Niin siinä ei hirveetä kerkkiä. Nyt ei ajo. Niin kerkeä minä hyvin tuonne, mutta ihan täys päivä tulee, kun minä vaikka tuuri vaihdettiin tuossa kolarissa, niin tuota... Niin. Kaksi on hakenut metästä ja sitten nyt tuurin vaihtokuorma otan tuonne rantakuorman. Rantakuorman tuolta samasta paikasta. No niin, että se menee vähän niin kuin tasallaan tämä pinon päälle. Tämä nuo tuonne, kun lähtee muuten kaatuu. Tämä on kyllä siisti asema ja hyvin on puut pinossa täällä ja niin järjestys on semmonen aika siisti. Minä olen monen käännykkä tämmöisissä nykyaikaisissa terminaaleissa muualla, että tuota. Tämä on vissi, minä en tiedä, onko tämä minun käsityksen mukaan, tähän on niin kaikki yhtiöt aijaa. Kaikki yhtiöt ajaa tähän, joo. No, miten se tuli laadittu viimeiset puut, niin vielä tuolla, että ne tuli törsettämään. Tuli vähän samalla lailla kuin materiaalikoneen miehetkin. Päät tasalla. Ne taitaa olla... Niin, eikä ne ole junakuskitkin tuota... lakossa. Ei taida matkustajan liikenne kulke. Eikä ne keskiviikko... Nyt niin keskiviikkona... Niin. Eikä mikä nyt on tiistai-ilta. Keskiviikkona ilmoitan lisää, että tuleeko... Tai jatkuuko ne seisaa. Tyhjä värkkää. No. Perkele. Tää vaikuttaa kaikki. Vaikuttaa kaikki. Aikansa seisottavat unioni. Ne on asemat ja kaikki täällä. Niin. Tehtaat on kiinni ja tai ajaa ne vissiin puskureihin tuolla tehtaalla pystyy ajamaan, mutta tuota... Mutta. On nämä asemahommat, ne varmaan tökkää aika nopeasti, jos vähän ahtaampi asema on.
Noin. No se oli justiis. Justiis se sama se on. Se oli tuolla hinni viimeisellä kourallisella alkaa piippaamaan tota rajia. Ei siinä hirveä ero näkyy oo. Katsotaan näkyykö sitä mittakoukamäärästä. Kamerasta kun se on tuossa rinnuksissa kiinni. Tätä paljon tietenkään näe, kun se puomissa ei noita valoja on. Siitä me nostellaan kotiinpäin kuormakyytti. Ei tonne perkele, kun tonne enää itekätty. Pinoon päälle. Pimi, ojako jää huulille tuohon toi yks puu. Pysyppä tuota kotiin asti matkassa. Joo, onneksi ei kylmä. Haettaa vaikka oi. Ja mitä me tuo haettaa vaikka oiskin kylmä. Vähän raatista ilmaa saapiko taas on yhtä istumista ollut vaan koko ilta. Yhtä istumista, joo. Se on vielä perskeleessä niin tuota kahden ja oh, mitä tässä tuikaa ja melkein 3 tuntia taittaa vielä istuminen tuurin vaiho. No mikä siinä panne koe-eläinpuiston soimaa. Kato. No niin. Semmonen kaira, että se ei tuota puhelimet pelaajalle. Eikä oo kyllä luurejakaan nyt päässä, että tuota matkassa, kun on tuolla autossa. Semmosta se on tämä metsärahti. Siinä äskettä justiinsa tuossa kun otin tuolta omakotitalon eestä puita, niin lukasin tuohon. Oli tullut yökupä, niin tuota kommenttia, että mistä minun tuotteita saapi, niin niitä ei vielä saa mistään. Niitä on tulossa. Tulossa on muutama, en muista nyt sitä määrää, että paljonko minä niitä tilasin, mutta niitä on muistaakseni myyntitarkoitukseni tai joku 9 kappaletta, kunhan niitä oli.
niitä huppareita. Ja sitten itselle tilasin koeajan semmoisen baseball-takin. Niin. Pitää katsoa minkälainen se on. Se oli kyllä aika tyylikkään näköinen kuvissa, mutta minkälainen se on päällä sitten. Se on eri asia. Niin nyt ensi viikon lopulla tulee, pääsiäisviikolla pitäisi tulla ne kamppeet. Melko varmaan loppuviikkoon menee ennen kuin ne on mulla fyysisesti. Tätä mä tuosta tuo, että se ainakaan mihinkään ota kiinni. Niin. Sitä on voi harkita sitä myyntihommaakin tosiaan tuossa nyt ainakin. Tää melkein myyäkin posti. Mitä minä teen, kun siinä on niin maata vääriä koko ajan. Vääriä koko ajan, niin ei ne sovi meikäläiselle kaikki päälle lähellekin. Niin huppareita ainakin aluksi on ja kahto miten on kysyntää. Niin lisää ja sitten T-paitoja ja lippilakkeja kesää vasten. Eikö siinä ala olla? Siinä ala olla ja tuota. Rekvisiitto. Oho, nehän jää pitkälle. Miksi nämä tuntuu niin pirun kevyeltä nämä puut? Nämä nousee kyllä ihan tyhjää vai? Miten näistä painoa saa? Painoa suopi. Kummin päin sinne pitää laittaa. Nosturissa on jätettävä kuitenkin jepini. Pitkä matka täällä. Tähän 250 tehdään tehaskuorma. Hyvinkin saa jättää vinssin perästä. No. Tää vielä auttoon tuolta yks numeropuu nosta. Katsotaan, onko tuli tuommoinen vinksin kouralli. Nyt. Elikkä liikkuva nyt menisi itsessään. Särkeä jo tuon kuopan tuosta. Ottaako kiinni? Menee se niin läheltä, että eikä. Eihän mä tämmönen setanosturin painaja. Tuolla kun se oli. Nyt se pyssy. No mä perään vaan nuun välillä. Tuli perkele kyllä kaivettua vähän sen väärin nyt.
Tämä kanssa on oikein tasamittaista, niin olisi pirun magialla lätkiä kyytiin. Vau. Se vaan kun näki, että kuivaltava oli pikkutukkipino tuossa, niin sen tietää, että siinä on pätkää seassa. Tuo pitää laittaa vähän takakantille tuonne, kun siinä on niin lyhyttä tuo puu. Yltää varmasti talovalle kaikki. Otetaan vielä täältä, että se ei lähde pyörittämään. Joo, niin minä tähän videoon tosiaan liittelen niitä mihin kohtaa minä laitan. Minä paan vaikka tuonne ihan loppuun ne, niin mahtaa kaikkea helppoa olla. Niitä mitä on nyt tulossa, niitä kamppehia. No niin, sielläkö yksi on tippumaisen. Otetaanpa se täältä kuormatilan puolelta, se on niin lähellä tuossa alle ajosuojaa tuolla, että sehän lähtee matkasta. Hatstoreilla on siistejä lakkeja, vaan ne on niin pirun kalliita, että niitä ei osta kukka. Ne varmaan on laadukkaa tähän, mutta ne on kyllä niin pirun kalliita tehdä tämäkin jo. Niitä pitää tuhakkalakkia myyä, että ne haukkuu hintaan. Muistaaks sinne piti ikään sinne se sapluna tehdä. Eikö ei se, kun se on prodeeraus, niin sitä siihen tarvitsee. Ottaa ne siitä jonkunlaisen maksun. En muista, näillä omalla firmalle tein niin se painatushomma, niin se purkkaantuu tuon kolotus. Kyllä melko kallis se sapulunan teko niille painatuksille. Niitä ei kyllä ihan 10 paijan takkia kannata alkaa tekemään. Tai sitten hommaa itselle painotusvehkeet alkaa painamaan. Eihän se sekään mitään Amerikan hommaa ole. Katsotaan nyt, kun tuo puhelin on tuossa matkassa, niin se kuuntelee nyt, kun on sapluunoista puhuttu, niin varmaan Instagramit ja Facebookit täällä, jotta tekstiilitrykkimainoksia. Ja nyt niin alkaa olla noita numerokapulootahin näköisiä, että tuohon auton laittaa, kun sillä tuolla pohjalla on. Ei sitä kyllä tarvis, mutta se on sama laittaa kuin... No pohjalla on tosiaan eri numeroa, sama myyjä se on, mutta se on eri hakkuuhomma. Joku pihapuun poistohomma vissiin siellä. Mistä otin ton pohjakuorman auton?
Ei ne pysy siinä, kun ne on tommosia sillä kylykisiä. Nytkö pitäisi olla karkeita kuusia, niin ei oo. Minne minä nämä laitan? Tuuho, että ne tippuu varmasti maahan, kun minä tuosta... Vaikka nämä yövuorot tuota, niin on semmoiset, että ne menee vähän niin kuin hittaaksi kone itselläkin. Tuossa ajaa, niin meillä on aika huono tuo kapia tosiaan tuo tietolta kolarista, kun tulee tänne, niin... No juuri henkilöaaltan kanssa siinä kohtaa, mutta kun on koko ajan vain sitä, että kohan ei tuu iso aalto, kohan ei tuu iso aalto. Sittenkö tänne selvimmille vesille tulee, että mä käyn nyt silloin selvillä vesillä olla tässä, kun tuota kylätiellä lastaa. Tämäkin on kiikunkaa, kun tuota... Kiikunkaa, kun että tuota sopii henkilöaaltan kanssa vastakkain. Mutta kun kello on 10:50, niin mahdollisuudet siihen, että henkilöauto tulee täällä, niin on aika pieni. Ja kun tämä on lenkki ajettava tie, niin jospa ne älyä sen verran tuossa risteessä on kilometrin päässä tuonne minun keulan etupuolella tulla. Siitä suora yhteys tähän pinolle. Jos siinä vähäkään on, joka osaa lukkea tilaa, niin jaa piru sillä puuauto tekemässä kuormun. Hänpä kiertää tuota toista kautta. Mutta sehän, ei, sehän on niin se viimeinen vaihtoehto, että niin, sillaan kävisi. Sehän pitää tulla tuohon pönöttämään ja siinä pönötetään vaikka puoli tuntia, kunhan ei tarvitse kauempaa kiertää. Silti olisi ollut 20 minuuttia nopeammin kotona, kun olisi kiertänyt tuo. Täytyy ottaa vähän tuota. Noin. Panna takaa tyvikin sinä niitä tuon. Pysyvät kyydissä. No, tää jää keikki, kun tuota ei kyllä tarvitse jättää, kun jäpi tuolleen heiluun. Tippuu vielä matkasta. Tätä on tuota laijasta pois. Nyt vasta lähtee jo liikkeelle. Saadaan tänne paikkoja. Nyt on pakko tarkistaa tuota. Oi. Pakko käydä kahtoo tuon kärryn painoa, että mitä se on. Tai nyt vaan sitten, kun se alkaa olla valaamassa. No joten epäilyttää tämä puutavaran paino nyt suunnattomasti. No, taasko se hyppäsi se kettingissä? Eikä se voi olla tosi, että se tipahti. Kyllä se vissiin tippui sieltä. No se on käsin nakattu. Tunaro itse sen.
että kun on ihan majakka pyörimään päälle. Vähänkään semmoinen virallinen tietukko tässä. Niin, tuli tuonne tuo ajokone, että jossain ne valot näkyy tuolla. Ajokone tuli tuonne. Näytyksyjen takaa tyviisi. Tuossa näyttäisi tuossa välissä olla. Oh, tuliko ne vähän liian etu? Sieltä vähän pukata taakse. Mutta muista sanoa tuota, no miksi se ei mene kiinni, sillä ei joku piru oksa hanka tietenkin on. Ei pitää muista tätä kysyä, että onko tossa meillä tuli uusi tuota, niin taas yksi ohjelma lisää tuohon näin kuorman lähettämisiin, niin tuota niin ei tarvi enää noita paverilappuja kirjoittaa, mikä noilla on kova valo ja tuonne kuviempi. Niin. Ja saa nyt digitaalisesti lähettää ne kuormat aina. Niin. Minä oksasin tuossa, kun lähetin sen kuorma. No se tuli siihen, että se niinkö meni se minun kuorma. Minä lähetin sen, niin se meni sinne lähetysjonnoon. Ja se oli siinä jonossa, että minä painoin, että OK. Niin sitten tuli, että sinut on kirjattu niinku ulos tuota sitä ohjelmasta ja minä ajattelin, voi minun. Niin minä ajattelin, että minäpä katsoin, että onko se mennyt läpi se kuorma, niin minä en ainakaan löytänyt pirun siltä semmoista valikkoa, missä näkyy tuota, että on lähetetty kuorma. Se on nyt ollut pari viikkoa, kun se on meillä ollut tuota käytössä se järjestelmä, se on ihan uusi systeemi. Siinä on semmonen pikku jutska, minkä huomas. Mä voin nuotua kallistumaan tämä nippu taas. No, miten se tuommoiseen hypyy on?
nousi pystyyn nippu niinku tota harjoittelua sillä kun opettelin ajamaan puita tosiaan. Ne oli aina silmällä ne nippu. No 3-metrisellä ne ei niinkään. Tota, rankatavaraa kun lastasin. Hyvä, että olet kyytistä valunneet pois sen kormaa tehessä. Oi mikä seiväs on tuossa hetkessä. Sitä ottaa kyllä samaan kyytti. Saapikaan näitä miten, mutta pitääkin nämä pirun käyttää vielä kaunasta pois, eli tasaa. On vähän hankalaa, kun 90% puista on. Tyvet samaan suuntaan. On vähän noita hiastavaa teki. Ei tipu ainakaan. Käänny tolova ulkopuolelle. Tää on jotenkin lyötty. Älä huoli, sehän tasoittu siitä, kun maltto lyö pari korallista. Eikä se vielä voi olla täydessä pahin. Jäävi niin vaijaksi tämä. Niin eikö niin, jaa, kestää siinä vielä laittaa, joo. Eli ilman vinssiä. Ja jääpikö se vakio yksi puu sinne, niin kuin aina? Tuolta kun urkit puomin suoraan. Ei jää. Pohjapuita. Oliko se oikeastaan laittaa? Tonni. Oi piru, 1099 kiloa. Oi mikä mutka, en mä laitakaan laitapuuksi. Tuosta tuo pätkä. No joo. Semmonen oli tämä homma. Minä käyn kattoo tuon paino siihen. Ei varmaan tarvitse koura ehkä laittaa lisäksi, jos sitä äkkiä. Sion taho, minne minä hanskani laittan? Tuossa. Oven kahonpä. Ei ollut normipaks. Tai normaalisti ne on aina tuossa oven kaholla, mutta kun ne tippuu siitä. Tippuu siitä, niin ne on tuolla lattialla. Oi. Niin, mullahan oli tosiaan tämä.
Lukitus. Annapa siitä tuota jouset nousemaan. No, sehän on sitkas. Elää sitten mene poikki. On siinä. Katsotaan mikä täällä on tilanne, kun se ei noussut tämä koukku. Onnistuin lyömään sen, että se kääntyi tuonne. Mä kun sitä ei kuulunut kilaasta, kun se kuuluu se kilaa kettingin kiline, kun se jääpi roukkumaan tuo koukku. Olikin teki tämmösen ihan oikean vanha-aikaisen. Joko siinä on sen verran, että yli asti meni. Yli asti mennään. Menneehän ne kun heittää. Hyvä, kun nämä on vähän jääty nämä kettingit. Luistaahan. Luistaakin. Leppo vettä. Vettä kättä. Eiku koukku. Hyi. Täältä tuu se reunimmainen puu alas, kun se aikasi huuli. No väkkiä toinen kettingi kiristämään. No niin, siinäpä ne oli. Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us. We got lots of fun stuff to do. Let's go to the zoo and feed the monkeys. I can lend them your baseball cap. Let's make the day a very lot fun. Growing up is just a trap. Don't it seem just a big fat trap. I take pride in ever working a day. Can't see the use of it anyway. Who can think I'm such a load of crap? Growing up is just a trap.